Hei, tässä videossa käsittelemme hyvinvointialueen ruokapalveluita. Kerron, minkälaisia palvelukokonaisuuksia Menumatilta löytyy ja miten pystymme auttamaan eri osastoja. Menumat on suomalaisen omistuksessa oleva ateriapalvelu, eikä toista samanlaista konseptia ole toistaiseksi olemassa. Meillä on suomalaisen palvelun avainlippu ja aterioiden kotimaisuusaste on 75–80%. Kaikki ateriamme valmistetaan Suomessa. Olemme luotettava kumppani, joka auttaa hyvinvointialueita suoriutumaan hoivapalveluistaan niin hoivakohteissa kuin loppuasiakkaan kotona. Olemme ruokapalvelun haluttu kumppani. Suurtalouskeittiössä valmistetuissa aterioissa ainesosaluettelo on avattu täysin. Tällöin voimme taata jokaisen allergeenin esille tuomisen. Aterioissa on huomioitu ravintoarvojen suhde toisiinsa, jolloin saat riittävästi proteiinia lihasten ylläpitoon. Ateriamme ovat proteiinirikkaita, sisältävät hiilihydraatteja maltilla, kasvikset kuuluvat jokaiseen ateriaan ja suolan määrä on vähäinen. Ateriat sisältävät aina monta elementtiä, jotka luovat yhtenäisen makuelämyksen. Ateriapalvelun avulla hoivayksikkö varmistaa tasalaatuisen, ravitsevan ja terveellisen ruoansaannin käyttäjilleen ilman suurta vaivannäköä tai erityisosaamista. Se vapauttaa resursseja ja aikaa muuhun toimintaan, kuten hoivatyöhön, samalla kun se takaa ruokailun sujuvuuden ja monipuolisuuden. Erinomainen ruokapalvelu tunnistaa ja vastaa asiakkaidensa erityistarpeisiin, tuoden samalla lisäarvoa laadukkailla aterioilla ja tehokkailla logistisilla ratkaisuilla. Palvelun hinta muodostuu ateria- ja palvelumaksuista. Palvelumaksu kattaa toimituskulut, kuljetuksen, keräilyn, asiakaspalvelun ja laskutuksen. Ateriapäivä on innovatiivinen ruokapalvelu, jonka avulla hoivayksiköt voivat ulkoistaa ruokahuollon kokonaisvaltaisesti. Palvelu sisältää ravitsemussuositusten mukaiset valmiit ateriat ja välipalat. Palvelu jakaantuu 5 moduuliin: aamupala, lounas, välipala, päivällinen ja iltapala. Asiakas voi räätälöidä moduulit hoivayksikön tarpeiden mukaisesti. Pääset tekemään tilaukset helposti tilausjärjestelmämme kautta, jossa sinun on mahdollista ennakoida ruokailijamäärän muutokset. Haluatko kokeilla ateriapalvelua? Tarjoamme ensimmäiset 2 kuukautta kokeiluhintaan. Lisätietoja saat myyntimme kautta. Kaikki ateriamme valmistaa ravitsemussuosituksia noudatellen, jotta henkilö saa ateriasta kaiken tarpeellisen. Laaja ruokalistamme auttaa pitämään yllä vaihtelevaa ja monipuolista ruokavaliota, kiinnittäen samalla huomiota hyvään annoskokoon. Ruokarytmi on helpompi ylläpitää, kun aterioita on saatavilla. Kasvatamme kasvisateriavalikoimaamme jatkuvasti, jotta asiakkaamme saavat halutessaan vähentää lihan kulutusta. Asiakas saa kuitenkin itse päättää aterioiden proteiinin lähteen. On kuitenkin hyvä muistaa, että syöty ateria on aina tärkein ateria. Voit aloittaa yhteistyön kanssamme sinulle sopivalla kokonaisuudella. Kun haluat kuulla palvelustamme lisää ja mahdollisesti hyödyntää ateriapäivän kokeiluhinnan, ota yhteyttä Jaanaan tai Janiin. Yhdessä olemme enemmän.